No niin, eli hyvin lyhyt tiivistelmä ja esitys kahdenkertaisesta kirjanpidosta. Eli ideana tässä kahdenkertaisessa kirjanpidossa on se, että meillä on useita eri tilejä käytössä. Eli muistatte siitä yhdenkertaisesta kirjanpidosta viime vuodelta sen, että nyt ei puhuta siis pankkitileistä, vaan se tili on semmoinen, voisi sanoa, että taulukko, josta näkyy tulevan määrän ja tulevan rahan ja lähtevän rahan määrä, eli debet ja kredit. Kredit on se lähtevä ja debet on se tuleva. Jokaisella tilillä on oma käyttötarkoituksensa. Me esimerkiksi voidaan perustaa tämmöinen tulotili tai menotili ja laittaa kaikki tulot sinne tulotilille, kaikki menot sinne menotilille. Sitten meillä on tämmöinen vaikka pankkitili ja sinne laitetaan ne kaikki meidän rahat. Mutta näitä voi tehdä, jos yrityskirjanpitoa tehtäisiin oikeasti, niin sitten meillä olisi huomattavasti tarkemmin näin, että mistä lähteestä mikin tulo tulee ja mistä mikin meno syntyy. Nykyisillä taulukkolaskentaohjelmilla niitä voi luoda periaatteessa rajattomasti niitä tilejä. No, jokainen näistä tapahtumista sitten merkitään kahdelle tilille, eli toiselle debit-puolelle ja toiselle kredit-puolelle. Ja tämän takia tämä nyt on se kahdenkertainen kirjanpito. Mutta muistakaa, että aina kaksi merkintää joka tapahtumalle. Yksi debettiin, yksi kredittiin. Tämä on oikeastaan niin päin, että minä laitan aina ensin kreditin ja sitten debetin. Ideana on se, että sitten nähdään sekä se rahan lähde että se rahan päämäärä. Eli mistä se raha otetaan ja minne se raha laitetaan. Ja muistatte sitten sen, että sitä tulevaa ja menevää rahaa pitää olla yhtä paljon. Eli jos teille tulee 20, se on vaikka tulotilin kreditissä, niin silloin teidän lompakon debetissä pitää olla saman verran, eli sama 20. Jos laitatte eri summia, niin teillä menee heti pieleen koko se systeemi. Näin. Tässä erittäin lyhyesti pähkinänkuoressa